Moikka moi, se on Goodrill täällä jälleen kerran ja tervetuloa uuden Alien Isolation osan pariin. Ja nyt mä yritän miettiä tässä, ennen kuin toi peli on ladannut, että mihin mä jäin. Mut mä en kyllä muista. Mä en muista kyllä yhtään. Mä en muista sitä varmaan, kun mä näen. Tai oikeastaan sitä, että mihin mä jäin ja mitä mun piti tehdä. Eli aivan, joo, no koi, nyt mä muistan. Eli mun piti tehdä jotain. Mun piti get to the reactor. Aha. Ja mä tulin. No tonne mä en nyt vielä mene, mutta kohta ehkä. Eiks tuolla ole joku suunta kans? Ei, mä mietin mistä mä tulin. Tutun oloinen paikka. Taisin tulla tuolta, joo. Teiks mä tälle jotain jo? Tein. Joo, mä muistankin, että muistelinkin tekeväni jotain edellisessä videossa. Sitten mä kattelin tuosta ikkunasta muistaakseni sisään, elikkä tänne suuntaan sitten vaan rohkeesti. En yhtään tiedä, mitä täällä edessä tulee olemaan. No en tiedä, ei ymmärrä jotain alueesta, sinä puhuit taas. No, ei se varmaan liittynyt muuhun. Täällä on. Mikä tuota ääntä pitää? Eihän ventissä pitäisi olla mitään. Tossa on kyllä tullut kamera. Itse asiassa käydään tuolla ventissä ensiksi. Siellä on joku androidi täällä kuitenkin. Mati. Mitä toi tekee nyt sitten? Tuleeko se tänne nappaamaan mut? Vähän pelottaa. Ei siellä ventissä mitään kuitenkaan oo. Mulla on kyllä tää laite, mutta näyttääks tää edes tota hahmoa, mikä tuolla? Missä perkeleissä se on? Mistä mä uskon, että tulla ulos? Tuolla ei ainakaan ole semmoista sadeasua päällä. Hupsi, sitten mennään takas. Mä menen täältä kautta mieluusti. Se on kuitenkin täällä odottamassa jossain. Mikä siellä käveli nyt? Joku siellä meni. Mikä helvetti? Oikeesti jännittää. No hyvä tietää. Mä ei sen tarvikaan. Haista pahaista paskaa. Moi. Se on hyvä, että sä tuu mun perässä. Oh my god, sä tiedät, että mä oon täällä. Hei persereikä, mulla ei oo aseita. Tai no, on mulla tämä. Onks mulla EMP:t? On yks, mut ei se hyödytä mitään. Mä en tiedä hyödyttääks tääkään oikeesti, mutta oikeestaan miks mä menen täältä vaan? Mä en tiedä miten mä saan ton ihme saatavan systeemin pois päältä ton kamera. Okei, täällä on umpikuja. Moi. Mm.
Jaha. Mene sisään! No. Ei mulla ole mitään millä lyödä sua edes. Are you gonna follow me forever? Together? What the fuck? Ah, se oli kivaa vettä. Miks et sä mun kuolee? Oh well. No, mulla ei niitä kuin yksi, että enää jäljellä. No, kai mä voin tehdä yhden. Yes, mulla on materiaalia tehdä. Yksi. Kai, yksi vaan. Mä varmaan enempää voi tehdä. Joo, en. Saaks siltä mitään? Sai. Tällä kyllä mitään tee varsinaisesti, että... Näin. Okei, mä oon rehellinen. Mä halusin oikeesti tuhota sen. Koska mä tykkään siitä. Mun täytyis vaan keksiä. Mä en tiedä mihin se reagoi. Reagoiko se tohon ääneen tästä... Täältä alkoi kuulua jotain. No, joka tapauksessa. Toivottavasti niitä ei paljon enempää, koska mulla ei ole mitään millä hyökätä niiden kimppuun sitten. Ei tuolla ventissä mitään ole. Jotain, joku tuuli siellä. Nyt mä saan noita, en saakka. There's no space. Tässä oli tommonen. Mä en tiedä hyötyis tästä yhtään mitään enää, mutta on se varmuuden vuoksi pois päältä, jos sen tästä saa. Sitten joku unstable systeemi taas, mä en tiedä mikä tää on. Mitä sekin mahtaa tarkoittaa? En tiedä mitä se teki. Ei sitten varmaan mitään. Yhtään mitään. Anta sama. Siis mikä? Saanko mä panoksia johonkin? Mä nyt vaan toivon, että mä saan aseet jostain takas, koska... Mulla on ainakaan asetta missään noita. Mä en niitä takas ainakaan saanut, että mitä panoksia mä en mahdollisesti sitten saada. Onks täällä muuten venttejä missään edes? Ei täällä kyllä venttejä näy missään, mutta... Tää on se, millä pystyy avain varmaan niitä jotain tiettyä juttuja, mutta... Niinku mulla ei ollut tota flamethroweria. Tuolla on kameraa! Ne... kertoo jostain ikävästä varmaankin, jos semmosia on. Varmaan kertoo siitä, että siellä saattaa lähistöllä semmoinen. Tai no, mä tiiä. Ehkä niitä androideja oli vaan yksi täällä. Niitä välttämättä enempää ole edes. Tää kautta mä menisin, että mennään tänne rööriin. Eli mä veikkaan, että tää on vaan tänne joku tie, mistä sä pääset ohittamaan ton androidi. Tai tarpeen tulle. Tai jos sä haluat tai jotain tämmöstä. No, semmonen tää nyt näemmä olikin. Onko mä epäilinkin? Mutta tuli varsinkin tutkittua. Nyt on kaksi.
Sitten sitä androidia olisi tarvittu johonkin oikeasti. Nyt mä tuhosin sen. Siis mä oon nyt melkein täällä päässä jo. Täällä jossain. Siis mun pitää mennä tonne. Tuonne. Mitä helvettiä? Mä en muista, mistä mä lähdin. Mut tosta pääsee tonne jonnekin. Nämä. En tiedä, mitä siellä on. Okei, siihen tarvitaan tuo torksia, elikkä... suunniteltu juttu. Se on siis jotain mielenkiintoista. Morning! Vauhtia. Jaksaa! Kyllä siitä lähtee. Ai saatana, mikä ääni. Nyt varmaan kaikki androidit heräs. Jopa ne NS-kuolleetkin tai tuhoutuneet. Nothing. Oho. On pakko tehdä tälle. Ei täällä mitään oo. All right. Onks tää mitään? Ei ainakaan mitään tarpeellista. No. Mitäs mun sit pitäis tehdä? Tiedän vain, että mun pitää mennä tonne ja se on ihan helvetin kaukana, että miten sinne nyt mahtaa sitten päästä? Mikäs toi tuolla itse asiassa on? Oli mitä oli. Why not ask me about Sevastopol's safety protocols? Tää helvettiä. Mistä se oikein lähti? Tai siis kyllä mä näin, mistä se lähti, mutta... mitä kautta se tuli? Mä tuun tänne. Sotkaan siellä, mutta ei mulla haulikko oo. Se tuli täältä. Onko se tuhottu, olis vitu hieno. Okei. Oh,
Se tonne sitten on tie sun tossa. Mä en näe sitä. Nyt mä näen sen. Ah, fuck! Sä mut? Onks sä kaveri vai et? Tuskin oot kaveri ainakaan. Mä otin tässä tumpanin varmuuden vuoksi. Mä en otetaan mitään riskejä. Mitäs seuraavaks pitäis tehdä? Missä se on, että missä satanasti valeeko? Tuolla se kattoo. Tuleekohan se tänne vai ei? Kyllä tuossa lähellä on. Samaa mieltä. Ups. Tää. Ei tästä päässyt kyllä. Paskaispä vieläkään. Mitä mun pitää tehdä? No. Holy fuck. Tuo ei muuten edes mee sinne, saatana. What's this? Surprise. Tää on sitten niinku... Se on joku aukko vai? Niin siis pitää sinne mennä vai? Ei. Toi ovi kiinnostaa mua nyt vähän kans tossa. Toi ovi ei kiinnosta, sinne ei tarvitse päästä. Sä tästä tuu ainakaan sitten, kun sieltä pääset tästä. Tänne nyt mentiin sitten jonnekin rööriin.
eikä tiedä yhtään mitä täällä tulee olemaan, mutta toivottavasti ollaan menossa oikeaan suuntaan. Ei olla, ollaan menossa yhä johonkin ihmispaikkaan taas. What's the point of this? No ehkä tänne kulman. Toisaalta mähän saan sen kartan, niin enhän mä sitä voi tietää, vaikka tuolla olisikin. No tuolla varmaan on jotain sellaista, mihin me pitää mennä. Koska mä saan sen kartankin silloin. Mikä toi on? Kuka puhuu? What's this place? Ei näytä kovinkaan mukavalta. Right. Let's do this. Okei, siellä puhuu joku jossain. En tiedä, onko se mun yläpuolella vai... Aloitetaan tää. What the fuck? What's the point of this? I don't get it. No. Se oli sellainen. Täällä on ainakin tallennuspaikka, että... Joo. Tästä rohkeasti vaan. Hello. Ja siellä näkyy heti joku. Tai oikeastaan joki ja silmätkin kiiluvat. Loistava hieno. What the fuck? Unlock the shutter. Tätä. Mitä? Oi ei. Tai. Joo. Niin se paskakas meni. Mähän varmaan, että tossa oli semmonen hahmo. Mihin se oikein meni? Sekin katosi taas jonnekin. Tuolla ainakin on yksi. Saisiko minä nyt aseenkin välillä? Mä en tee mitään tuolla, jos ei mulla asetta. Se on tossa. Sillä on tommonen... Onks toi semmonen asu vai? Ei saatana. All visiting corporate representatives must report to their nearest synthetic. Mikä siinä oli? Joku mä pääsen kaappiin vai? Sinne jotain. Eikö anna? Seekson, tomorrow, together. Niitä sit saa olla... Niitä ei saa olla sit enempää kuin yksi. Tota, mä en saa olla millään meinaa. Kuitenkaan. Eli mä oon oikeassa paikassa tavallaan, joo. You always know a working job. Jaha, mikä tää? What is this?
Näyttää singolta. Ei se ookaan. Lähde pois. Kohta se avaa tän oven ja mä olin sillä lailla. Mitä vittu? We're experiencing a heightened containment hazard level today. Olisi aika ikävä, jos mä painaisin vahingossa nyt tosta nappulasta ja mä tulisin ulos täältä. Toivottavasti se lähtee itsestään. Lähteehän se. Toivottavasti lähtee helvetin pitkälle. Mitä paskaa käytetään? Oli saatanan tehokas. Ja helvetin tehokas oli. Mä en tiedä mihin se... Niin? Oho, voi vittu! Päästy vahingossa irti, saatana. Perkele, kun päästiin vahingossa irti siitä, saatana. Tai ensimmäisellä kerralla mä paniikissa taisin päästä ja toisella kerralla mä päästin vahingossa irti. Joo, okei. Okay. Loppuihin kaikki yli. Ei se nyt mennyt sillä kun mä ajattelin. Se piti enää tuhota, koska eihän tosta mitään saatana tullut, kun se tuli heti siellä. Ehtinyt saatana mitään lukemaan. Tuli vähän veistettua ammuksia siinä, mutta... En mä tiedä veistäisikö mä ne vai onko se vaan oikeesti noin kestävä. Niin, johonkin joku koodi. Sitä varmaan siihen oveen, mikä siellä oli tuolla ulkona. 6832 sitten. Se onko se, ei se varmaan olekaan sitten siihen. Se varmaan tähän sitten. Koska täällä... Olisiko ammuksia? No ei. Tätä olisi voinut tietysti käyttää hämäämiseen, mutta eipä siitä mitään hyötyä. Varmaan olisi oikeasti ollut edes. Se oli varmaan se, mikä käveli täällä sitten se äsken. Toivottavasti niitä ei kovin montaa tule enää, koska mä tarvitsen muuten ammuksia ihan saatanasti. Mun olisi kannattanut tallentaa tuohon äsken, mutta enpäs muistanut. Itse asiassa mä kyllä menen tallentamaan. Siinä on kyllä satana pitkä matka, en mä jaksa mennä. No ei sinne kyllä oikeesti, ei jaksa silti mennä. Sit otetaan uudestaan, jos mä oon mukaan. Täytyy ottaa se riski. Ei täällä varmaan mitään ole. Mitään pelättävää siis. Kameroita en näy olevan.
Ja kukaan ei varmaan yhtäkkiä hyökkää mun kimppuun ylhäältä. Tehtäväni on päästä tuonne. Okei. Mennään varmuuden vuoksi tänne taakse. Sieltä tulee kuitenkin joku ukkeli. Ei nyt varmaan oikeesti tuu, mutta vois tulla. Ricardo, you ever been to the reactor? Never took that at all. I did some training in one. Seems like a lifetime ago. Jaahas, missäs me ollaan? Joo. On pitkä matka, on pitkä. Talouspaikka. Moro! Ei, niitä on kaksi siellä. Siinä tuossa on enempää tuohon kuin yhden kerran. No ehkä se on sitten oikeesti niin tehokas. Onko toi myrkyllistä? Ei. Mikä siinä? Onko siinä ammuksia vai ase? Sain siitä shotgunin ja revolverin. Mitä helle? Voi tätä iloa. No, täällä on kuin yksi suunta. Voi peres. Kamalan pimeä paikka. Mutta kyllä sinne täytyy nyt vaan mennä sitten. Täällä mitään muuta ei oikeastaan olekaan sitten. Jaa. Jaa. Missä mä siis olen? Ihan tää on tämmönen paikka. Ihan jännän näköinen, jänskän näköinen paikka. Tuolla on jotain, mitä mä en ottanut vai? What? Ei se mitään. Keskitytään sinne kohta. Joo, nappula. Jaa, me ollaan mennyt alaspäin. Perse reikä. Shit! I have a very bad feeling about this. I'm gonna die. This is... Hello! Ehkä sä katot tänne päin. Missä helvetissä me ollaan? Siis ollaanko me ulkona? Me ulkona voidaan olla. Mikä helvetin paikka tää on? Jännä paikka kyllä, mutta... Noita varmaan pitää vähän tuhoita sitten. Don't run. Nyt kaadettiin huomata. Ei tehonnut kauheasti. Tää ei toimi! Mistä mä tiesin, että mä tuun kuolemaan? Mitä mä voin tehdä, kun mä oon täällä tälleen? No tehdä saatanasta. Stop hitting me! Niitä on 4.
ammukset perse reikä. Kuka sä lataasit? Se lataa se poiri. Lataa, lataa. Mikä vitun paikka tää on? Maisin tiedote kaatuu noin helposti tällä haulikolla ja maisin käyttänyt sitä heti kättelyssä, saatana. Eikö se ole noin kaukana perkele? Tää oli vasta pieni osa. Täällä on varmaan lisää noita hahmoja. Ehkä. Alright. Tuolta varmaan saa ehkä kans jotain mennä kattomaan. Holy fuck! Toivottavasti tuohon on joku kuolla. Ei täällä mitään ole. Oikeesti mietin, että voiko toi osua mukaan. Vähän paniikkitilanne siinä, kun ne näki mut sillä lailla, että shit, is this the end? No ei se ollutkaan. Vielä toistaiseksi, mä en ole tallentanut vielä, että tässä voi sattua ihan mitä vaan. Oh no. God no. Niin, God no. En tiedä, onko tämä hyvä vai huono asia, mutta sen tiedän, että huono asia tämä varmaan on, kun täällä on niin saatanasti tämmöstä. Mä sain flamethrowerin takaisin. Varmaan nyt vasta sen takia, ettei olisi liian helppo. Ricardo, they're all here. Huh? Everyone that's missing. Everyone. They're trapped in some kind of nest. There are eggs. It's like a farm. Shit. Just get out of there. Now. Hei, kun sä sanoit, että pitää lähteä pois. Hei, emme nyt voida tuhota tätä. Niin mä tiedän. I'll have to restore power to the platform from the conduits down here. Okei, eli mun pitää oikeesti tehdä jotain siis. Onks täällä jotain? Tyhjä. Jännä paikka. Tässä on hole to hide. Tarkoittaako sitä, että täällä voi olla jotain? Atmosphere is fucking great. Mä tiesin, ettei tää voi olla näin helppoa.
näe sitä. Tai nähnyt sitä. Seuraaks ohjeita ennen kuin ollaan tekemään yhtään mitään. Kuollaaks me? Overload tepetäkoja. Toi ei kuulosta hyvältä, toi ei kuulosta hyvältä. Toi ääni ei kuulosta hyvältä, mikä tuolla toisella... Ei vittu, se on kaukana. Holy fuck! Mikä toi, mikä mulla on? Se. Toisella puolella, saatana. Ei, se on tässä. Missä se? But for real, mä en näe sitä. Onks mä näin saatana suke? Täytyy saada se. Mä en oikeesti... Mitä helvettiä? Siis tässä pitäisi olla jonkun esineen, mutta mä en näe sitä. Eikä mä puhu tosta, en puhu tosta. Mä en ymmärrä. Saatana. Ei se ollut tämäkään vai? Come on, paskapeli. Mä haluan sen, vittu mä en näe täällä mitään. Jos mä ihan legitisti haluan löytää ton mikä tossa on. Nyt kun on tää paskapeli. Ei näytä sitä, että missä, siis... Antaa sit olla, toivottavasti se ei oo mikään NS-tärkeä, semmonen ID-taki tai mikään, koska mä haluan sen. Täällä se ei ole. Tuolla on jossain. Jossain. Antaa vittu olla. Fucking shit, vittu perkele.
paska. Minä tunteisiin. Siinäkin olisi varmaan jotain. This isn't good. Tässä tallennuspaikkaa. Mä hukkasin senkin nyt saatana. Tossa. Onks mun koko ajan ollut täällä? No kai mä sitä käytin jo kerran, sitten mä en muista. Mun pitää mennä seuraavaksi tonne vai? Tuolla on edelläkin tuo satana paskas. Mä en tiedä pitäis mennä tonne vai tänne, mutta... Mä olin väärässä suunnassa. Au. Olen varmaan. Ja mun tehtäväni oli. Overlord Pythagore. Missä vitussa on mikä vitun Pythagore? Eikä tää paska nouse ylös! Etäpä se nouse seisomaan. Mistä? Täällä vittu mitään Pythagore ei ainakaan ole. Come on. Pääsi tää paska seisomaan. Täällä mitään ole, saatana. Mun vittu on mitä mennä. Mä tulin täältä. Mitä vittua? Vittu, tosta reiästä tää paska ei päässyt perkele. Mikä siinä on saatanan vaikea? Ei se tulisi kauhean vaikeeta olevan sitten reiästä meneminen. Ei tullu en kuvaa, niin ei tullu en kuvaa. Ei voi saatana mitään. Vähän vituttaa. Oikeastaan vituttaa se, että mä löydän sitä saatanan perkele, mikä tuolla nyt on. Toi ihme interest. Vittu, siinä ei tuu mitään enkuvaa, koska nyt täytyy saatana itse mennä. Just. Sellainen juttu. Eli mihin saatanan suuntaan on pitänyt mennä sitten? Tää on tämmönen paikka. Ei se vaan se joku juttu olisi jossain munan sisällä tai vastaavassa. Niin suuntaan. Täällä on... Ei mitään herkkiä. Mikä tää on? Mikä vitun paikka tää nyt sit on?
Tuliks mä täältä? En. Vitu se tullu. Ei tätä minnekään kylläkään pääse, mutta... Mihin se hyppäs? Ei tää paskakasa pysty hyppäämään täällä näin. Eikö nousemaan seisomaan? Meneekö mennä oikeaan suuntaan? Täytyy varmistaa, että mä taas näin saadaan väärät tuota. Liekin heiti juu pitää tulla täältä. Ei se enää pidä. Mä luulen, että se oli toi saatana... Ei. Mä luulen, että se oli toi saatana vesi, mikä piti täältä. Mä olisin laittaa... Tänne ei se ollut, kun... Ei mitään. Unohtakaa. Mitäs mä äsken tuolla tein? Mä en edes muista. Aivan. Tuolta oli tämmönen. No power. Redirect power to the central core. Haista paska! Mun piti tulla tänne turhaa. Onks tää hienoa? Ei. Ja miten helvetissä mä nyt tonne sitten pääsen? You feel it? I'm killing your... En mä tiedä mitä. Holy fuck. Okei, okay, mitä mun täällä pitää tehdä sitten? Umpikuja? Tuohan nyt näin, että mä en tiedä mihin helvettiin mun pitää mennä. For real? Nimittäin mä en tiedä miten tuonne pääsee. Ja tämmöstä. Paljon aikaa kyllä on, koska mun loppuu tässä saatanan paska. Jaa.
Ups. No joo, se meni ihan putkeen. Mä en meidän löytää liekinheitin mitenkään, mistään. Mä tallensin siis tähän. Sain selville, että tää paska ei toimi. Tässä on muuta. En saanut selville, miten pääsen tuonne. Se sen nyt on kuolla. Are you afraid of this? Täällä ei ollut mitään. Mä nyt ihan oikeesti ei tiedä, miten vitussa mä pääsen tuonne. Mulla ei mitään ideaa, mutta että mä lähtisin taaksepäin. Tonne. Tuonne. Ja sieltä ehkä pääsisi jotenkin. Tossakin oli mun mielestä search, näinkö mä oikeesti noin väärin? Saatana tämmöstä kiistä. Katsotaan mitä pitää. Kun tuolta ei pääse. Mä menin semmoinen kappi, jota mä en viitti. Kysymys kuuluu. Onks toi edes täällä, toi paikka? Vai onks se jossain ylhäällä? Koska mä en tiedä sitä. Kuinka se kävelee siellä? Nyt sit tuli tänne sitten. Äiti! Kohta, kun on pakko päästä jonnekin. Mä tutkin ihan saatanan kauan, enkä mä tiedä yhtään, missä vitussa tuo paskaa. Eikö mä väärään suuntaan? Ei. All I see are dead people. Thank you.
Nyt mä otan, että Redict jotain tuommoista paskaa, mutta... Moi! Ei se meni ihan suunnittelemiin mukaan. Tosin... Mä testaan vielä kerran niistä juttua. Tai mä tehdyn tutkin yhden jutun. Ja sitten mä päätän videon siihen. Nyt tuli vähän katsoa tätä karttaa koko ajan. Mikä nyt ei haittaa sillä lailla. Tää on tämmöstä yrittämistä ja kokeilemista. Mä en takas meinaan, koska mä en oikeesti löydä reittiä tonne. Kyllä sanotaan, että tossa pitää mennä... Jaa, ne voi vittu, ei saatana, ei perkele, ei sitä oo siellä enää tietenkään vittu, mä oon tyhmä. Pitäis tallentaa se peli. Direct power, että tämmöstä ja semmoista. Mistä saatais virtaa? Mullekin. Pääseminenkin on saavutus sinänsä elävänä. Eli tästä mennään tonne jonnekin. Että näin. Häh? Mä pääsen pois enää täältä. Ei sit testatakaan mitään. Mä kyllä vittin tähän tallentaakka sen takia, koska tota... Mulla on ton verran tota Flametroveria. No ei mitään, joo tota... Mitä sä teet? Hyökkää kimppuun. Ehkä jännä. Oli pakko tehdä toi. Mutta joo, ei tässä mitään sen enempää. Mä päätän tämän videon tähän. Ehkä mä tässä selvitän jotain, että miten tää jatkuu tästä. Mä oon varmaan missannut jotain tosi pahasti. Kiitos kun katsoitte. Nähdään seuraavalla videolla. Se on moro.